Ootko koskaan katsonut tuttua ympäristöä jotenkin toisin? Pysähtynyt huomaamaan oikein asiallisesti tai vähän vahingossa huomannut siellä jotakin uutta ja hoksannut, että täällä on tämmöinen juttu. Tämä kirkko on monille tuttu, kotikirkko, ja varsinkin me papit tietenkin paljon tehdään täällä töitä. Ja täälläkin joskus tulee kiinnitettyä huomiota ihan semmoisiin jänniin yksityiskohtiin. Katsoo uudella tavalla, niin huomaakin jotakin uutta. Monet ihmiset sanoo, että eihän niin tykkää käydä kauheasti siellä kirkossa aamulla messuissa, kun eihän niin ole sillä uskovaisia. Mutta kuka oikeastaan on uskovainen? Ketä me ajatellaan, että on uskovainen? Mä ajattelisin niin, että sitä voi ajatella, että uskovainen on ihminen, joka on tullut sydämessään vakuuttuneeksi, että Jeesus ja Jumala on totta. Ja se, että ihminen tällä tavalla pystyy tarttumaan näkymättömään, niin sekin on semmoista Jumalan hyvää lahjaa, Pyhän Hengen työtä. On tosi vaikea joskus tarttua näkymättömään. Mutta entäpä jos me ajateltaisiin, että ei niinkään, että me oltaisiin uskovaisia, joka on identiteetti. Vaan entäpä jos me ajateltaisiin, että olen Jeesuksen seuraaja. Mitä muuttuisi, jos mä ajattelenkin, että olen Jeesuksen seuraaja? Mikä sitten on seuraaja? Se on sellainen, joka katselee, miten toinen tekee ja pyrkii sitten tekemään sillä lailla, kun se toinen tyyppi tekee. Siinä on ehkä vähän matkimisen vikaa, mutta siinä on myöskin se, että saa jonkunlaisen mallin siltä toiselta ja kokeilee sitten itse sitä. Ja mitä sitten avartuisi meissä? Tai mitä uutta me voitaisiin Jumalasta löytää, jos me alettaisiin toteuttaa ja tehdä sitä, mitä Jeesus teki? Olla Jeesuksen seuraajia. Voisiko olla, että me nähtäisiin Jumala jotenkin uudella tavalla? Tai ehkä opittaisiin jotakin uutta, jotakin semmoista, mitä me ei olla nähty aikaisemmin ja hoksattu aikaisemmin. Ihan niin kuin siinä tutussa ympäristössä. Tämän viikon keskiviikkona on tuhkakeskiviikko ja se aloittaa paaston ajan. Ja viime sunnuntaina, laskiaissunnuntaina, Jesajan kirjassa Jumala sanoo näin. Toisenlaista paastoa minä odotan, että vapautat syyttömät kahleista, irroitat ikeen hihnat ja vapautat sorretut, että murskaat kaikki ikeet, murrat leipää nälkäiselle, avaat kotisi kodittomalle, vaatetat alastoman, kun hänet näet, etkä karttele apua tarvitsevaa veljääsi. Näin Jeesus teki. Ja jos me ollaan Jeesuksen seuraajia, millä tavalla me siellä, missä me ollaan omassa arjessa, voitaisiin toteuttaa tätä? Ja jos me näin tehdään, millä tavalla me nähdään Jumala uudella tavalla? Siunausta sinun tulevaan viikkoon.